Mitä katsojat? Nyt alkaa ihan myöhempi video, nyt alkaa vähän reloadia. Joo. Tää on niinku meidän eka. Joo, moi. Niin mun pitää ihan... Joo. Ja varmaan pelaan nyt salaa ehkä. En pelaa salaa, mut niinku... Siis mun piti mennä sen hampaat ja kaikkea aikaa sitten, mut niinku en mennyt. Joo, no niin. Tää on sun kuvattiin yksi ekoista videoista, tai ehkä jopa eka. Joo, me ollaan rekordattu monta videoa jo. Kun ei Jurta hyväksy, niin antakaa meille like. Et Jurta hyväksyy se sinä, please. Please, hotspotitas. Mä oon niin hiljainen nyt, koska mun vanhemmat nukkuu, niin mä voin puhua niin kova. Sama. Joo, niin me yritetään olla hiljaisia, mutta mulla on vähän vaikeaa, kun mä aina puhun niin kovaa ja mä en edes huomaa. Tää on sit kauhean lapsiystävällinen kanava. Ja sun vanhemmat on tykkää tarvittu niinku kiloälyä. Joka katko meitäkään on. Joo. Koska tää ei oo nyt ihan hyvä esimerkki millään. Ei oo sit hyvä esimerkki, teillä 9-vuotiaat kakaat. Niin. Me ei ole sit mitään pikkulapsille esimerkkejä. Ihan vaan tiedoksi. Mut joo, tilatkaa kanavat Chocolate Babies, me tehdään kontenttia Marvel Rivalsista, Robloxista. Joo, silleen. Me tehdään paljon kontenttia. Ai et. Eikö niinku siis tehdään myöhemmin siitä kontenttia? No niin, mut kyllä mä saan sille mun tietokoneen jostain, jos siinä on joku vamma. Otetas. Niin, me tehdään myös spesiaaleja, niinku, kun me saadaan isoja sellaisia subscriber-kohtia. 10 subin semmonen spessua yltilaisetta, kun on 10 subin. Joo. Nyt yritetään pelahvin. Toiset alkin näkee 10 tuon työajan pressus niin, että mä ajattelin sitä tehdä kosketellaan vaan No niin, nyt hitto mun mustiikatti. Perseellä. Perse. Minkin on pisti. Tässä on koko ajan. Nyt minä otan hiljaa. Mulla on Lego Justin. Nyt alkaa mun porttia niin hiljaa taas. Ja mä ollaan tossa hauskoja. Mun pitää juosta. Mitä jos sä vittu sinne taas näköksiä tälle kanavalle, niinku näköjään näyttelee. Se käy. Mä voin reagoida sunkaan niihin. Niinku et sä oot videopuhelus munkaan, niin sit mä voin reagoida siihen sunkaan. Soita mulle sit soita videopuhelua munkaan, niin mä voin reagoida siihen.
Ai. Tänne. Ja, niin. Nyt. Ota vähän pizzaa. Perkeleen hyvää pizzaa. No niin, minulla 2 paittia. Apua, täällä on sotilavideoiden kimpussa. Näitä oli monta.